Karhu viettää talven talvipesässä nukkuen talviunta. Syksyllä, kun ravinto alkaa olla vaikeasti löydettävissä, vetäytyy karhu talvipesäänsä. Normaalisti tämä tapahtuu loka-marraskuussa. Talvipesä voi olla rinteeseen, suuren kiven alle tai kuusen juurelle kaivettu onkalo. Joskus karhu majoittuu myös kallionkoloon tai vain tiheän kuusen alle. Talviuni on karhun tapa selvitä talvesta, jolloin ravinnon saanti täällä Pohjolassa on vaikeaa. Etelämpänä Euroopassa karhut ovat aktiivisia myös talvella. Talviuniltaan herännyt karhu on nälkäinen ja se etsii aktiivisesti syötävää. Lumen alta paljastuva haaska on karhulle mieluinen. Karhun kanssa samaa elinympäristöä jakaa myös toinen peto, ahma. Ahma on vielä karhuakin varovaisempi ja varmistaa mielellään lähiympäristön ennen haaskalle menoa. Ahma on Suomessa hyvin uhanalainen laji. On arvioitu, että metsissämme liikkuu vain noin 150 yksilöä. Ahma on jatkuvasti liikkeessä ja sen reviiri on varsin laaja. Se merkkaa liikkumisaluettaan virtsaamalla, ulosteilla ja perärauhasen eritteillä. Samaa sukupuolta olevat ahmat eivät siedä toistensa läsnäoloa samalla reviirillä. Kömpelölaukka keskeytyy välillä, kun ahma pysähtyy kuuntelemaan, varmistaakseen vain, ettei muita ahmoja tai karhuja ole lähettyvillä. Paaran uhatessa ahma keskeyttää ruokailunsa ja poistuu paikalta. Se perääntyy metsän laitaan tarkkailemaan tilannetta. Eilen haaskalla vierailut karhu palaa jatkamaan ateriointiaan. Keväinen hanki pettää jo karhun tassujen alla. Ahma on sopeutunut hyvin lumessa liikkumiseen ja sen isot tassut kannattelevat sitä lumen pinnalla. Karhu haistaa ahman, mutta tietää myös sen väistävän. Ahma jolkottelee karhun takaa metsän suojaan, odottelemaan omaa vuoroaan haaskalla. Kevät tekee kuitenkin jo vahvasti tuloaan, ja petojen, kuten myös muiden metsäneläinten ruokalistaan, on tiedossa vaihtelua. Suurin Euroopassa maalla elävä petoeläin karhu voi kasvaa jopa 2,5 metriä pitkäksi ja lähes 400 kiloa painavaksi otukseksi. Kömpelöltä ja leppoisalta näyttävä karhu voi helposti saavuttaa hetkessä liki 60 kilometrin tuntinopeuden. Näin se pystyy esimerkiksi pyydystämään jopa aikuisen hirven. Karhuja on maailmassa yli 200 000 yksilöä, eikä se ole maailmanlaajuisesti arvioituna uhanalainen laji, vaikka Euroopassa se on jo luokiteltu vaarantuneeksi. Karhu on aina aiheuttanut meissä ihmisissä sekä pelkoa että kunnioitusta. Monien muinaisten pohjoisessa eläneiden kansojen mytologiassa karhu on sukua ihmiselle. Sen on myös todettu laskeutuneen tähtikuviosta maahan, ja karhun palvonta henkimaailman osana on ollut yleistä varhaisten heimojen keskuudessa. Kevät ja alkukesä on karhuille lisääntymisen aikaa. Kiima-aikana urokset kilpailevat naaraista ja monasti syntyy urosten välillä yhteenottoja. Arvojärjestyksessä alempiarvoiset urokset kuitenkin usein pyrkivät väistämään vahvimpia yksilöitä.
Karhun ruokavalioon kuuluvat linnut, nisäkkäät, hyönteiset, marjat ja kala sekä vilja. Ihmisten vallatessa elintilaa karhuilta ja muilta eläimiltä on se aiheuttanut sen, että ihmisen ja karhun tiet kohtaavat yhä useammin. Erämaaoloissa viihtyvä karhu pyrkii kuitenkin väistämään ihmistä, mikäli mahdollista. Syksyn saapuessa Pohjolaan karhut liikkuvat aktiivisesti ja keräävät ravintoa talven varalle. Alkutalvesta pesään syntyneet pennut ovat syksyllä jo emon hyvin kouluttamia ja kulkevat sen mukana keräämässä ravintoa pitkää talvea varten. Myös seuraavan talven ne ovat emon mukana samassa pesässä. Karhunaara ei saa pentuja joka vuosi, vaan synnyttää yleensä 2-4 vuoden välein. Karhu tulee sukukypsäksi noin 5 vuoden ikäisenä ja saattaa elää luonnossa jopa 30-vuotiaaksi. Pentujen kanssa on emokarhu erityisen tarkkaavainen ja varovainen. Se tarkkailee aktiivisesti ympäristöään. Uroskarhut voivat olla pentuja kohtaan hyvin aggressiivisia ja tiedetään tapauksia, jossa uros on tappanut jopa omia pentujaan. Karhun turkin väritys vaihtelee paljonkin. Meillä tavatut karhut ovat kuitenkin usein ruskean eri sävyisiä, mutta myös mustia ja hyvin vaaleita, lähes valkoisia karhuja on tavattu. Nuorilla karhuilla voi usein havaita vaaleita läikkiä kyljissä ja niskassa. Joskus ne voivat muodostaa jopa vaalean kauluksen karhulle. Turkki ei yleensä ole tasavärinen, vaan jalat ja niskakyttyrä ovat tummempia. Pään seutu ja selkä taas ovat vaaleampia. Karva on hyvin tiheää ja kasvaa suoraan nahasta ulospäin, paitsi kuonossa, jossa karvoitus on pinnan myötäinen. Lähes kaikkiruokainen karhu viettää valveillaoloajastaan 90% etsien ravintoa. Toisin kuin voisi luulla, kasvikunnan tuotteet voivat muodostaa karhun ruokavaliosta jopa 2/3. Kaikenlaiset marjat ovat tärkeä osa talven rasvavarannon keruussa. Ihminen ei maastossa näe karhua, vaikka se saattaa olla samoilla marjapaikoilla. Sen erinomainen kuulo ja hajuaisti auttaa sitä pysymään loitolla. Karhun kulkiessa metsässä jättää se itsestään monia merkkejä. Kynnenjälkiä puun runkoihin, ulostekasoja, hajotettua muurahaispesiä ja kantoja. Niistä ihminen voi päätellä metsän kuninkaan läsnäolo. Ahma on luonteeltaan erakko ja viihtyy hyvin yksin kaukana erämaassa. Sen voi tavata niin tunturikoivikoilta kuin suojärviltäkin.
Urosahmat liikkuvat laajalla alueella ja sen elinpiiri saattaa kattaa tuhansia neliökilometrejä. Karhut vetäytyvät talviunilleen täällä Pohjolassa loka-marraskuussa odottelemaan jälleen lumien sulamista ja uuden kesän alkua.